Germania, Cornelius Takitus. Ruku, Cornelius Takituksen elämä ja teokset. Vaikka takituksen kirjallinen merkitys aikaisin tunnustettiin, on jälkimaailmalla perin tiedot hänen elämänvaiheistaan. Emme tunne hänen syntymävuottaan, siksi on oletettu vuonna 55 tai 56 jälkeen Kristuksen, emme hänen syntymäpaikkaansa emmekä hänen kuolinvuottaan, emme edes varmuudella täydellisesti tiedä hänen nimeään. Eräs kirjailija keisarivallan loppupuolella Apollinaris Sidonius mainitsee hänet Kaius etunimellä ja samoin jotkut muut, mutta hänen teostensa vanhimpaan käsikirjoitukseen on nimi Publius merkitty ja sitä pidetään nykyään oikeana. Yleensä saamme tyytyä niihin varsin niukkoihin tiedonantoihin, mitkä tavataan takituksen ja hänen läheisen ystävänsä Plinius nuoremman kirjoitelmissa. Kaikesta päättäen takitus kuului ylhäiseen ja arvossa pidettyyn sukuun. Hänen isänsä oli luultavasti eräs roomalainen ritari Cornelius Takitus, jonka Plinius vanhempi kertoo olleen Belgikamaakunnan prokuraatorina. Lapsuudessaan ja nuoruudessaan sai Takitus huolellisen kasvatuksen. Niin kuin sen ajan nuoret roomalaiset tutki hän ahkerasti lakitiedettä, filosofiaa ja puhetaitoa voidakseen sittemmin menestyksellä astua valtion palvelukseen. Muiden muassa hän oman kertomuksensa mukaan kuunteli Markus Aperia ja Julius Sekundusta, jotka siihen aikaan olivat Rooman kuuluisimmat puhujat, ja nautti luultavasti myös Quintilianuksen opetusta retoliikassa. Siten hän itse vähitellen tuli kuuluisaksi asianajajaksi ja kokosi ympärilleen joukon oppilaita. Jotenkin nuorena hän meni vuonna 78 naimisiin Julius Agrikolan tyttären kanssa. Valtiollisista toimistaan takitus kyllä itse puhuu, mutta niin epäselvästi, että emme täydellä varmuudella saata tietää mitään niistä. Otaksutaan, että hän Vespasianuksen aikana tuli kveestoriksi ja sitten tituksen hallitessa joko ediliksi tai kansantribuniksi. Domitianus teki hänet preetoriksi ja sen ohessa 15 mieskollegion pappisveljistön jäseneksi. Sellaisena hän otti osaa siihen vuosisataisjuhlaan, jonka keisari vuonna 88 toimeenpani. Vähän myöhemmin vuonna 90 jätti takitus Rooman ja palasi vasta appensa Agrikolan kuoltua vuonna 93. Sinä aikana hän oli jossakin toimessa, mutta emme tiedä missä. Roomaan palattuaan takitus yleensä pysyttäytyi syrjässä välttääkseen Domitianuksen epäluuloa. Kun Domitianus oli kukistettu, tuli takitus konsuliksi vuonna 97 Verginius Rufuksen jälkeen ja piti myös hautajaispuheen hänen kunniakseen. Sitten mainitaan hänen nimensä vuonna 100, kun hän ystävänsä nuoremman Pliniuksen kanssa esiintyi Afrikamaakunnan asujanten avustajana heidän syyttäessään entistä prokonsulia Marius Priskusta rahankiskomisista, jolloin Marius tuomittiin syylliseksi. Lisäksi muuan äskettäin löydetty piirtokirjoitus osoittaa, että hän Trajanuksen aikana oli asian prokonsulina maaherrana. Mitään enempää emme tiedä hänen toimistaan valtion palveluksessa. Arvellaan hänen kuolleen keisari Hadrianuksen ensi hallitusvuosina. Aikaisin takituksen teoksista on luultavasti Dialogus de Oratoribus keskustelupuhujista, jossa hän esittää syyt puhetaidon rappeutumiseen keisarien aikana. Ainettaan on tekijä käsitellyt hyvinkin viehättävästi ja luontevasti, jotta kirjainen syystä on luettu Rooman kirjallisuuden parhaimpiin tuotteisiin. Kuitenkin on usein väitetty, ettei takitus olisikaan tämän kirjan tekijä, koska se tyyliltään monessa suhteessa suuresti eroaa hänen muista teoksistaan. Sen johdosta ovat jotkut otaksuneet, että takitus jo nuoruudessaan noin vuonna 80 olisi teoksen sepittänyt. Ennen kuin Takitus ryhtyi suurempiin teoksiinsa, julkaisi hän melkein samaan aikaan vuonna 1998 kirjasta. Ensiksi julkaisi hän Appensa Agrikolan elämäkerran. Tämä on historiallinen ylistyskirja, missä tekijä varsin laajasti kuvailee Agrikolan seitsemänvuotista oloa Britanniassa liitteen arvokkaita tiedonantoja tästä maasta ja sen kansoista. Toinen samana vuonna ilmestynyt kirjainen on Germania. Tällä kansatieteellis maantieteellisellä tutkimalla takitus tahtoi kiinnittää kansalaisten huomiota germaneihin, joiden tulevaa suurta merkitystä maailmanhistoriassa tarkkasilmäinen valtiomies sekä harras Isänmaan ystävä vaistomaisesti huolestuneena aavisteli. Sitten seurasi suurisuuntainen teos Historiee, jossa takitus kuvaili omaa aikaansa Galbasta Domitianuksen kuolemaan, siis etupäässä Flavilaisen suvun historiaa. Tästä luultavasti 14 kirjaa käsittävästä teoksesta on vain osa säilynyt. Toisessa pääteoksessa, jota tavallisesti kutsutaan Annales-vuosikirjat, kerrotaan tapaukset Augustuksen kuolemasta Neron kuolemaan. Sitä oli kaikesta päättäen 16 kirjaa, ainoastaan osa on tallella. Sen lisäksi Takitus aikoi käsitellä Augustuksen historiaa sekä kuvata Neron ja Trajanuksen hallitusta, mutta kuolema esti hänet siitä. Takitus noudattaa historiallisissa teoksissaan pragmatista, psykologista, katsantotapaa, hän ei tyydy yksin omaan kuvaamaan tapauksia, vaan koettaa myös selvitellä niiden syitä ja yhteyttä sekä ihmisiin että ulkonaisiin oloihin nähden. Hänen nuoruutensa ja miehuutensa aika kauheine ja turvattomine oloineen oli kuitenkin siinä määrässä painanut hänen mieleensä synkän katkeruuden, jotta hän yleensä kaikkialla näkee vain kehnuutta ja halpamaisuutta sekä sen takia tietämättäänkin värittää esitystään. Hänen kielessään on tosin henkisen pilaantumisen merkkejä havaittavissa, mutta intohimoisessa, pingoitetussa niukkuudessaan runollisine vivahduksineen ynnä lennokkaine sanoineen se vaikuttaa valtavasti syvemmälti ajattelevaan lukijaan. Luku, Germaniön kansat, niiden alkuperä, asema ja tavat. Yleinen osa. Germaniön kokonaisuudessaan erottavat Rhein ja Tonavajoet Kalliasta Reetiasta ynnä Pannoniasta sekä molemminpuolinen pelko tai vuoristot Sarmatien maasta ja Dakiasta, yksi muun osan valtameri ympäröitsee syleilen laajoja rantamaita ja äärettömiä saaristoja, joilla asuu muutamia hiljattain tietoamme tulleita kansoja ja kuninkaita, jotka sota on ilmi saattanut. Heinjoki, mikä alkaa Reetiön alpein luopääsemättömältä ja äkkiyrkeltä huipulta, kaksi, yhtyy Pohjanmereen tehtyään kohtalaisen polven länttä kohti. Tonava, joka virtailee eräältä vuoren loivalta ja vähitellen kohoavalta selänteeltä, kolme juoksee useampien maiden kautta, kunnes se kuudella haaralla laskee mustaan mereen, seitsemäs suuhaara katoaa soihin. Yksi Reetia ja Vindelioja Tiroli ja Bayerin eteläosa, Pannonia ynnä Norikum länsiosa Unkaria ja Steiermark, Sarmatit eli Jasykit asuivat Tonavan ja Theissin välillä, Dakit idempänä. Kaksi, Saint Gotthard. 3. Abnoba nykyisin Schwarzwald. Itse ja pitäisin alkuasukkaina ja perin vähäisen sekoitettuina muiden kansojen muuttojen ja liittymisen kautta, koska muinoin ne, jotka tahtoivat muuttaa asuinpaikkaa, eivät saapuneet maitse, vaan laivoilla, ja koska harvat laivat meidän maan osastamme kulkevat tuota germaaniasta enempänä olevaa ääretöntä ja niin sanoakseni toiseen maailmaan kuuluvaa valtamerta kukapa ottamattakin lukuun hirvittävän ja tuntemattoman meren vaaroja, olisi jättänyt Aasian, Afrikan tai Italian ja pyrkinyt Germaniaan, joka on luonnonkauneutta vailla, ilman altaan kolkko, viljelykseltään, jopa katsannoltaankin synkkä jokaisen mielestä, jos näette, tämä ei ole hänen isänmaansa. Vanhoissa runoelmissa, mitkä heillä ovat ainoana taruston ja aikakirjain lajina, he ylistävät maasta syntynyttä tuistojumalaa ja hänen poikaansa mannusta kansansa esi-isinä ja perustajina. Näännuksella sanovat olleen kolme poikaa, joiden nimien mukaan lähinnä valtamerta asuvia heimoja muka kutsutaan ingevoneiksi, keskimäisiä herminoneiksi ja muita isteevoneiksi. Muutamat taasen väittävät, kuten muinaisuuteen nähden onkin vapaa tilaisuus, Jumalalla olleen useampiakin poikia, sekä sen mukaan olleen useampia kansanimityksiä, niin kuin Marsit, Kambrivit, Suebit ja Vandilit. Nämä olisivatkin oikeat ja vanhat nimet. Muuten on kerman nimi muka aivan uusi ja hiljattain annettu, koska ne, jotka ensiksi kulkivat Rheinjoen yli ja karkoittivat kallit sekä nyt nimitetään Tumreiksi, 4. Silloin kutsuttiin germaneiksi. Siten olisi yhden heimon nimitys, eikä koko kansan, vähitellen pääsyt valtaan, niin että sittenmin kaikki nimittivät itseään tuolla tekaistulla nimellä germaneiksi, minkä voittajat ensiksi pelkoa herättääkseen olivat käyttäneet. Neljä Tunnit belgiläinen kansanheimo nykyisen maasin ja Sheldon välillä. Herkuleenkin sanotaan olleen heidän luonaan ja taisteluihin lähtiessään he ylistävät häntä ensimmäisenä kaikista sankareista. Onpa heillä semmoisiakin runoelmia, joiden esittämisellä, jota kutsutaan sotalaulannaksi, viisi he kiihottavat mieltään ja joiden sävelelläkin ilmaisevat tulevan taistelun päätöstä, he ovat muille kauhuksi tai itse ovat pelonalaisia sen mukaan kuin sotajoukon laulu kajahtaa ja tämä onkin enemmän miehuuden kuin eri äänten yhteissointua. Etenkin tavoitetaan karkeaa ääntä ja räikkyvää mylvinää, kilpiä suuta vasten asettamalla, jotta ääni takaisin kajahtaessaan paisuisi täyteläisemmäksi ja kumeammaksi. 5. Banditus, kilpilaulu. Muuten arvelevat muutamat ulikseenkin tuolla pitkällä tarunomaisella harharetkellään ajelehtineen tälle valtamerelle, käyneen Germanion mailla sekä perustaneen ja nimittäneen Askiburgiumin, mikä Heinin rannalla sijaiten vielä näinäkin päivinä on asuttu vieläpä olisi muka siellä uikseen pyhittämä alttarikin, johon hänen isänsä liirteen nimi oli piirretty, muinoin tavattu samalla paikalla, niin myös muistorakennuksia ja muutamia hautakumpuja kreikkalaisine kirjoituksineen vielä säilynyt Kermanion ja Reetion rajaseuduilla. Tätä en mieli todistuksilla vahvistaa enkä kumota, kukin mielensä mukaan sitä epäilköön tai pitäköön totena itse puolestani yhdyn niiden mielipiteisiin, jotka arvelevat Germanion kansain, sekaantumatta avioliittojen kautta muihin kansoihin, pysyneen ominaisena, puhtaana ja vain itsensä kaltaisena kansakuntana. Sen tähden onkin kaikilla, vaikka väestö on niin suurilukuinen, sama ruumiin muoto, tuimat, tummansiniset silmät, punertavat hiukset ja isot, kuitenkin vain hyökkäyksessä vahvat ruumiit. Ruumiinponnistuksessa ja töissä eivät ole yhtä kestäväisiä, janoa sekä kuumuutta he eivät ensinkään ole tottuneet kärsimään, mutta vilua ja nälkää ilmanalansa ja maanlaatunsa takia kestämään. Vaikka maa ulkonäöltään on jokseenkin erikaltainen, on se kuitenkin ylipäänsä joko jyrhiä metsiä tai rumia rämeitä täynnä, vesiperäisempi kallian, tuulekkaampi norikumin ja pannon iön rajoille päin, viljaa kasvava, hedelmäpuille sopimaton, rikas karjasta, mikä kuitenkin enimmiten on pienikasvuista. Ei sarvieläimilläkään ole niiden omituista uljuutta eikä otsan kaunistusta, he iloitsevat niiden monilukuisuudesta ja ne ovat heidän ainoa ja mieluisin rikkautensa. En oikein tiedä, ovatko jumalat suosiosta vai vihasta heiltä kieltäneet hopean ja kullan. Enpä tahtoisi kuitenkaan vakuuttaa, ettei Germaniassa mikään suoni tuota hopeaa tai kultaa, sillä kuka on sitä tutkinut. Omistus ja käytäntö ei vaikuta heihin sanottavasti. Heillä saattaa nähdä lähettiläille ja ylimyksille lahjaksi annettuja hopea-astioita samassa arvottomuudessa kuin ne, jotka savesta tehdään, kuitenkin pitävät naapurimme kauppasuhteiden vuoksi kultaa ja hopeaa arvossa sekä hyväksyvät ja valitsevat muutamat rahalajimme, sisempänä asuvat käyttävät tavarain vaihtokauppaa yksinkertaisemmalla ja vanhemmalla tavalla. He hyväksyvät vanhat ja kauan tutut rahat, serratit ja bigatit. Kuusi hopeata he myöskin tavoittelevat enemmän kuin kultaa, eivät mistään mielihalusta, vaan koska hopearahojen paljous on sopivampi käytettäessä niille, jotka ostavat kaikenmoista halpa-arvoista tavaraa. Kuusi serrati hammaslaitaiset ja bigati kaksivaljakon kuvalla varustetut hopeadenarit tasavallan ajoilta. Ei rautaakaan ole heillä runsaasti, kuten heidän aseittensa laadusta voi päättää. Harvoin he käyttävät miekkoja tai isompia peitsiä, he kantavat keihäitä eli heidän omalla nimityksellään frameja, mitkä ovat varustetut kaitaisella ja lyhyellä, mutta niin terävällä ja asianmukaisella rautakärjellä, että he miten asianhaarat millonkin vaativat, samalla aseella taistelevat joko läheltä tai kaukaa. Ja ratsumies ainakin tyytyy kilpeen ja keihääseen, jalkaväki viskelee myös heittoaseita, kukin heittää useampia ja vieläpä äärettömän kauas, kevyesti puettuna taikka vähäisellä sotavaipalla mukavasti liikkuen. Sotaasussa ei ole mitään koreutta, ainoastaan kilpensä koristavat he mitä heleimmillä väreillä. Harvoilla on haarniskat, tuskin yhdellä tai toisella kypäri tai sotalakki. Hevoset eivät ole erinomaisia näöltään eivätkä juoksultaan mutta niitä ei opetetakaan tapamme mukaan moninaisia käännöksiä tekemään, ne ajetaan suoraan taikka käännöksellä viistoon oikealle päin niin taajassa piirissä, ettei kukaan jää muista jälkeen. Yleiseen arvosteltaessa on jalkaväellä enemmän voimaa ja sen tähden sotivat he sekaisin, koska jalkamiesten sukkeluus, he, kun valitaan koko nuorisosta ja asetetaan sotarintaman eteen, on sopiva ja mukava ratsuväen taisteluun. Myös luku on määrätty, niitä on sata kustakin kyläkunnasta, ja juuri tällä nimellä heikeläiset kutsuvat heitä, mikä alussa merkitsi lukua, on nyt kunnianimi. Seitsemän taistelurintama asetetaan kiilan muotoon. Pakenemista pidetään pikemmin älykkäisyyden kuin pelon osoituksena, kun vain jälleen hyökätään. Toveriensa ruumiit he korjaavat epätietoisissakin taisteluissa. Suurin häpeä on heittää kilpensä, eikä semmoisella häpeän alaisella ole oikeutta olla uhritiloissa läsnä eikä tulla kansankäräjiin, ja sen tähden on moni, joka sodista on elävänä päässyt, nuoralla lopettanut kunniattomuutensa. Seitsemän kenteni satakuntalaiset. Kuninkaansa he valitsevat jalosukuisuuden, sotapäällikkönsä sankariuden perustuksella. Mutta kuninkailla ei ole määrätön tai rajaton valta, ja sotapäälliköt, jotka vaikuttavat pikemmin esimerkillään kuin käskyvalallaan, hallitsevat herättämällään ihmetyksellä, jos ovat urheat ennen muita, esiintyvät ja käyvät rintaman etupäässä. Muuten ei ole kellään paitsi papeilla lupa kuolemalla rangaista, ei kahlehtia, ei piestäkään, eikä heilläkään lupa tehdä sitä rangaistukseksi, eikä myös päällikön määräyksestä, vaan ikään kuin sen Jumalan käskystä, jonka luulevat sotivia auttavan. He vievät myös mukanaan taisteluun kuvia ja jonkunlaisia taikakaluja, jotka he ovat pyhistä lehdoista ottaneet. Ja mikä on etevin kiihotuskeino urhouteen on se, ettei sattumus eikä satunnainen yhtymys muodosta ratsujoukkoa eikä kiilanmuotoista osastoa, vaan perheolot ja sukulaissuhteet ja heidän omaisensa pysyvät niin lähellä, että sieltä kuuluu vaimojen valitus ja lasten parku. Nämä ovat itsekunkin pyhimmät todistajat, nämä ylimmät ylistäjät. Äideilleen ja vaimoilleen he osoittavat haavansa, eivätkä nämä säikähdy niiden lukemista ja tarkastelemista, ruokaa ja virvoituksia he myös tuovat taisteleville. Kerrotaan, että vaimot ovat järjestyksen palauttaneet moniaat sotajoukot, jotka jo väistyivät ja olivat uupua väsymättömillä rukouksillaan ja sen kautta, että panivat rintansa alttiiksi sekä osoittivat tuota lähellä olevaa vankeutta, jota miehet pelkäävät paljon pahemmin vaimojensa takia, täten velvoitetaankin ne valtiot tehokkaammin, joilta panttivankien joukossa myös vaaditaan aatelisneitoja. Arvelevatpa vielä naisessa olevan jotain pyhää ja aavistavaa, eivätkä halveksi hänen neuvojaan tai ylön katso hänen ennustuksiaan. Näimme hän jumaloittuneen Vespasianuksen hallitessa Veleedan, jota kauan useiden luona pidettiin jumalallisena olentona. Albrunaa ja useita muita he myös ennen kunnioittivat, eivät imarrellakseen eivätkä siksi, että itselleen hankkisivat jumalia. Jumalista he enimmän palvelevat Merkuriusta, jolle pitävät velvollisuutena määrättyinä päivinä uhrata ihmisiäkin. Herkuleen ja Marsin he lepyttävät luvallisilla eläimillä uhratessaan. Osa suebeista uhraa isiksellekin. Mistä tämän vieraan uhrin alku ja syy johtuu, en ole tullut tietämään, paitsi että jo hänen veneenmuotoiseksi tehty tunnuskuvansa osoittaa meritse ulkoapäin tullutta Jumalan palvelusta. Muuten he pitävät sitä Jumalain ylevyyden mukaisena, ettei niitä suljeta seinien sisälle eikä kuvata millään ihmismuodolla metsät ja lehdot he pyhittävät sekä kutsuvat Jumalain nimellä tuota salaista olentoa, minkä näkevät vain kunnioittavassa mielessään. Enteitä ja arvanheittoa he mitä huolellisimmin ottavat varteen. Tavallinen arvanheitto on yksinkertainen. Hedelmäpuusta hakatun oksan he leikkelevät pieniksi vesoiksi ja söörottelevat nämä jonkinmoisilla tunnusmerkeillä toisistaan erotettuina hujan hajan sekä miten sattuu valkoiselle vaatteelle. Sitten yhteiskunnan pappi, jos yhteisestä asiasta neuvotellaan, ja taasen perheen isä itse, jos yksityisesti, rukoilee Jumalia sekä nostaa taivasta kohti katsellen kolme arpaa toisen toisensa jälkeen, jotka hän sitten selittää niihin ennen piirretyn merkin mukaan. Jos merkit ovat vastaisia, ei pidetä sinä päivänä enää mitään neuvottelua samasta asiasta, jos taasen ovat myötäisiä, vaaditaan vielä vahvistusta enteiden kautta ja lintujen äänten ynnä lennon tarkastaminen on täällä tuttu ennustustapa. Omituista on tälle kansalle, että tiedustelevat hevostenkin ennustuksia ja varoituksia. Ennen mainituissa lehdoissa ja metsissä elätetään yhteisellä kustannuksella valkoisia, maalliseen työhön kokonaan käyttämättömiä hevosia, kun nämä asetetaan pyhien vaunujen eteen, seuraa niitä pappi ja kuningas tai valtion esimies tarkaten niiden hirnuntaa ja korskumista tämän ennustuskeinon niin hyvin rahvas kuin ylimykset katsovat luotettavimmaksi, pappeja, näette, he pitävät Jumalain palvelijoina, hevosia niiden salaisuuksien tietäjinä. Onpa toinenkin enteiden tarkastustapa, millä tiedustelevat vaikeiden sotien päättymistä. Siltä kansalta, jota vastaan sotaa käydään, sieppaavat he millä tavalla tahansa vangin sekä antavat tämän taistella jonkun heikeläisistä valitun miehen kanssa, siten kuitenkin, että kummallakin on kotimaiset aseensa, toisen tai toisen voittoa pidetään sitten ennakkopäätöksenä. Vähemmän arvoisista asioista neuvottelevat ylimykset, tärkeämmistä kaikki, kuitenkin niin, että nekin asiat, joiden ratkaisu on kansalla, sitä ennen ovat ylimysten pohdittavina. He kokoontuvat, jollei mitään odottamatonta tai satunnaista tapahdu määrättyinä päivinä silloin kuin kuu on uusi tai täysi, sillä he luulevat tämmöisen alun toimituksille suotuisimmaksi. He eivät lue aikaansa niin kuin me päivä, vaan yömäärin. Sen mukaan he määräävät ja päättävät, yö näyttää kulkevan päivän edellä. Se on haitta heidän vapaudessaan, etteivät kokoonnu yhtä aikaa eivätkä käskyn mukaan, vaan toinen ja kolmaskin päivä kuluu hukkaan keräytyväin viivyttelemisen takia. Niin pian kuin kansanjoukko kyllin isoksi katsotaan, asettuvat he aseellisina istumaan. Hiljaisuutta julistavat papit, joilla silloin on valta siihen pakoittaakin. Sitten kuunnellaan kuningasta tai ruhtinasta sen mukaan kuin kullakin on ikää tai korkea suku, sotakunniaa tai puhelahjaa, he kun vaikuttavat enemmän kehoittamisvoimallaan kuin käskyvalallaan. Jos ehdotus ei ole ollut mieleen, hylkäävät he sen murinalla, mutta jos se on ollut mieluinen, kalistavat he keihäitään, sillä kunniakkain mieltymyksen osoitus on kiittäminen aseiden kalskeella kansankeräjillä on oikeus myös tehdä syytös ja nostaa kanne hengen asiassa. Rangaistuksen erilaisuus riippuu rikoksesta. Kavaltajat ja karkurit hirtetään puihin, pelkurit ja epäurheat sekä häpeällisiin paheisiin antautuneet upotetaan likaan ja mutaan ja heidän päälleen asetetaan vitsakudos. Rangaistuksen eroavaisuus tarkoittaa, että rikoksia pitää ikään kuin näytellä niitä rangaistaessa, häpeätöitä sitä vastoin peitellä. Mutta vähemmilläkin hairahduksilla on asianhaarain mukaan rangaistuksensa, syylliset tuomitaan maksamaan vissi määrä hevosia ja pikkukarjaa. Osa sakosta suoritetaan kuninkaalle tai valtiolle, osa asianosaiselle tai hänen sukulaisilleen. Samoissa kokouksissa valitaan myös ne päälliköt, jotka lakia säätävät piirikunnissa ja kylissä, itsekullakin on apuna kansasta valitut lautamiehet, jotka samalla ovat neuvon antajina ja lisäävät hänen arvoaan. He eivät toimita mitään, olipa se yleistä tai yksityistä, muuten kuin aseellisina. Mutta ei kellään ole tapana kantaa aseita, ennen kuin valtio hänet hyväksyy siihen kelpaavaksi. Silloin itse käräjillä joku ylimys, isä tai sukulainen varustaa nuorukaisen kilvellä ja keihäällä. Tämä on heillä toga, tämä nuoruuden ensimmäinen kunnia, 8. Tätä ennen pidetään heitä perheen jäseninä, sen jälkeen myös valtion jäseninä. Erinomainen jalosukuisuus tai suuret isäin ansiot tuottavat päällikköarvon nuorukaisillekin, muut liittyvät väkevämpiin ja ennen hyväksyttyihin, eikä pidetä minään häpeänä esiintyä seuralaisten joukossa. Onpa itse seurueellakin arvoerotuksensa sen miehen määräyksen mukaan, jota seuraavat, ja sen vuoksi seuralaisten kesken on suuri kiistely siitä, kenellä on ensi päällikkönsä luona ja ylimysten välillä, kenellä useimmat ja reippaimmat seuralaiset. Se on heidän arvoisuutensa, se heidän voimansa, että heillä aina on suuri parvi valittuja nuorukaisia ympärillään, se on rauhan aikana kunniaksi, sodassa turvaksi. Eikä ainoastaan omassa kansassa, vaan naapurivaltioissakin se tuottaa mainetta ynnä kunniaa jokaiselle, jos hänen seurueensa on erinomaisen lukuisa ja urhoollinen, sillä heidät haetaan lähetystyjen kautta sekä kunnioitetaan lahjoilla ja useimmiten he pelkällä maineellaan tekevät lopun sodista. Kahdeksan täytettyään 16 vuotta julistettiin Roomalainen nuorukainen juhlallisesti täysi-ikäiseksi, jonka jälkeen hänen pukunaan oli Toka Virilis. Kun taisteluun joudutaan, on päällikölle häpeällistä tulla voitetuksi urhoollisuudessa ja seurueelle häpeällistä olla päällikölle vertoja vetämättä urhoollisuudessa. Mutta lisäksi on vielä koko elämän ajaksi kunnotonta ja häpäisevää palata taistelusta, jääden eloon päällikkönsä jälkeen, on korkein velvollisuus häntä suojella, häntä turvata vaaroilta ja laskea omatkin urhotyönsä hänen kunniakseen. Päälliköt taistelevat voiton, seuralaiset taasen päällikön puolesta. Jos valtio, missä ovat syntyneet, pitkällisen rauhan ja levon tähden ei tarjoa tilaisuutta toimintaan, niin hyvin monet jalosukuisista nuorukaisista vapaaehtoisesti etsivät niitä heimoja, jotka silloin käyvät jotain sotaa, koska toimettomuus ei ole kansalle mieluista ja he myös helpommin vaaroissa saavuttavat mainetta sekä suurta seuruetta ainoastaan väkivallalla ja sodalla voidaan ylläpitää. Sillä päällikkönsä anteliaisuudesta odottavat saavansa tuon mainion sotaratsunsa ja tuon verisen, voittoisan keihänsä, ateriat ja runsas, vaikkakin yksinkertainen kestitseminen käyvät palkasta. Varoja anteliaisuuteen saadaan sodilla ja ryöstämisillä. Heitä ei voi niin helposti taivuttaa maata kyntämään tai vuoden tuloa odottamaan kuin vaatimaan vihollista taisteluun ja haavoja hakemaan. Pidetäänpä vielä laiskuuden ja saamattomuuden osoituksena hiellä hakea, mitä saattaa hurmeella hankkia. Niin usein kuin eivät sotia käy, he eivät kuluta paljon aikaa metsästyksillä, vaan enemmän joutilaisuudessa uneen ja syömiseen mieltyneinä, urhoollisimmat ja sotaisimmat eivät toimita mitään, huolenpito kodista ja taloudesta ynnä pelloista on jätetty naisille, vanhuksille ja talonväen heikoimmille jäsenille, itse viruvat toimettomina luonteensa eriskummallisen ristiriitaisuuden johdosta, kun samat ihmiset siten rakastavat velttoutta ja kuitenkin kammoksuvat rauhaa. Valtioissa on tapana vapaaehtoisesti ja mieskohtaisesti koota päälliköille karjaa tai viljaa lahjaksi, mikä kunnianosoituksena otetaan vastaan ja myös riittää heidän tarpeisiinsa. Etenkin pitävät he naapurikansain lahjoista, joita lähetetään sekä yksityisten että valtionkin puolesta, nimittäin valittuja hevosia, upeita aseita, rintakoristuksia ynnä kaulavitjoja, olemme jo opettaneet heitä rahaakin vastaan ottamaan. Etteivät Kerman-iön kansat asu missään kaupungeissa, on kylläksi tunnettu asia, vieläpä etteivät edes kärsi lähekkäin rakennettuja asumuksia. He asuvat erillään toisistaan ja hajalla sen mukaan kuin jokin lähde, kenttä tai metsikkö on ollut heille mieleen. Kyliänsä he eivät meidän tapamme mukaan rakenna yhdistetyillä ja yhdenjaksoisilla taloilla, jokainen ympäröitsee asuntonsa pihalla joko suojaksi tulenvaaraa vastaan taikka rakennustaidon puutteesta. Eivät edes hakatut kivet tai tiilet ole heillä käytännössä, kaikkeen käyttävät he muodotonta rakennusainetta ilman kauneutta tai suloa. Muutamat paikat he sivelevät huolellisemmin niin puhtaalla ja kiiltävällä savella, että se näyttää maalaukselta ja värikoristukselta. Heillä on myös tapana kaivaa maanalaisia luolia ja luoda niiden päälle paljon lokaa pakopaikaksi talvella ja säilytyskammioksi maahedelmille, koska semmoiset paikat lieventävät kylmien kovuutta, ja vihollinen, kun hän joskus tulee maahan, hävittää vain, mikä näkyvissä on, mutta se, mikä on piilotettu ja maahan kaivettu, joko on hänelle tuntematonta tai jää huomaamatta juuri sen kautta, että sitä on hakeminen. Pukuna on kaikilla vaippa, mikä on kiinnitetty soljella tai semmoisen puutteessa orjantapuran oalla, ollen muuten puvutta he viruvat koko päivät takan ja tulen ääressä. Varakkaimmat eroavat alusvaatteuksensa kautta, joka ei ole liehuva kuten sarmatien ja parthien, vaan ahdas ja eri jäsenten jälkeen mukautuva. He käyttävät myös petojen nahkoja, virran rantaa läheisimmät väliä pitämättömästi, etäämpänä asuvat huolekkaammin, koska he eivät kaupankäynnillä saata hankkia itselleen mitään koruvaatetta. He valitsevat petoja ja kirjailevat niistä nyljetyt taljat semmoisten eläväen nahkojen palasilla, joita ulompana oleva valtameri ja tuntematon ulappa synnyttää. Ja naisilla on samanlainen vaateparsi kuin miehillä paitsi, että naiset useasti käyttävät liinavaatteita ja koristavat niitä purpuravärillä eivätkä venytä alusvaatteen yläosaa hioiksi, paljain kyynärä ja olka varsin, kun ovat, myös rinnan ylin osa on paljaana. Kuitenkin orat avioliitot siellä pyhät, eikä voi mitään heidän tavoistaan enemmän kiittää. Sillä he ovat melkein ainoat barbareista, jotka tyytyvät yhteen vaimoon, paitsi varsin harvoja, jotka eivät himokkaisuudesta, vaan jalosukuisuutensa vuoksi saavat useampia naimistarjouksia. Myötäjäisiä ei vaimo tuo miehelle, vaan mies vaimolle. Läsnä ovat vanhemmat ja sukulaiset lahjoja tarkastamassa, lahjoja, joita ei ole tarkoitettu naiselliseksi turhamaisuudeksi eikä vastana idun koreilemiseksi, ne kun ovat härät, suitsilla varustettu hevonen, kilpi ynnä keihäs ja miekka. Näitä lahjoja vastaan saadaan vaimo, ja hän puolestaan tuopi miehelleen muutamia aseita, tätä pitävät he vahvimpana siteenä, tätä salaperäisenä vihkimisenä ja avion suojelusjumalina jottei vaimo pitäisi itseään urhoollisista ajatuksista ja sodan vaiheista vapautuneena, muistutetaan häntä jo alkavan avioliiton menoilla siitä, että hän saapuu osanottajana vaivoihin ja vaaroihin kärsimään ja uskaltamaan samaa rauhan aikana ja sodassa. Tämän osoittavat yhteen asetetut härät, tämän varustettu hevonen, tämän lahjoitetut aseet niin on hänen eläminen, niin kuoleminen, hän mukavastaan ottaa sellaista, jota hänen tulee turmelematonna ja ehytarvoisena antaa edelleen lapsilleen, että miniat saisivat sen ja vuorostaan jättäisivät lastenlapsille. Sen vuoksi he elävät täysin turvatussa siveydessä, turmeltumattomina näytelmäen houkutuksista ja kemujen viettelyksistä. Salaista kirjoitustaitoa tuntevat miehet yhtä vähän kuin vaimutkin. Varsin harvinaisia ovat niin lukuisessa kansassa aviorikokset ja niiden rankaiseminen tapahtuu heti kohta sekä on annettu aviomiesten valtaan, sukulaisten läsnäolessa karkoittaa mies syyllisen vaimonsa kodistaan kerityillä hiuksilla ja ilman vaatteita sekä ajaa hänet ruoskanlyönneillä pitkin koko kylää, sillä alttiiksi annettu siveys ei saa mitään armoa, ei kauneudellaan, ei nuoruudellaan eikä rikkaudellaan saa siveetön nainen miestä. Siellä, näette, ei kukaan naura paheille, eikä viettelemistä ja vietelyksi joutumista kutsuta ajan hengeksi. Vielä paremmin on niissä valtioissa, joissa ainoastaan inmet menevät naimisiin, ja vaimon toivo sekä lupaus avioliitosta kerta kaikkiaan täytetään niin saavat he yhden ainoan miehen samalla tavoin kuin ovat saaneet yhden ruumiin ja yhden elämän, jottei heillä olisi mitään enemmän ulottuvaa ajatusta eikä halua, eivätkä miehessä rakastaisi puolisoa, vaan ikään kuin itse avioliittoa. Lasten luvun rajoittamista tai jonkun jälkisyntyisen tappamista pidetään rikoksena, ja hyvät tavat vaikuttavat siellä enemmän kuin muualla hyvät lait. Jokaisessa perheessä kasvavat lapset alastomina ja epäsiisteinä ihmisiksi, joilla on sellaiset jäsenet ja sellainen ruumiinrakennus, jota kummastelen katselemme. Itsekutakin lasta syöttää oma äitinsä rinnoillaan, eikä niitä jätetä palvelijain eikä imettejäin hoitoon. Isännän ja orjan lasten välillä ei huomaa mitään erotusta hemmoittelevan kasvatuksen johdosta, saman karjan seurassa, samalla maalla viettävät he aikansa, kunnes ikä erottaa vapaasukuiset ja urhoollisuus saattaa heidät tunnetuiksi. Nuorukaisten rakkauden nautinto on myöhäinen, ja sen tähden on heidän miehuutensa heikontumaton. Eikä neitojakaan kiiruhdeta naimisiin, sama nuoruuden aika, samanlainen vartevuus heillä on, samanikäisinä ja täysin kehittyneinä yhtyvät he avioliittoon, ja lapset perivät vanhempiensa voimat. Sisaren pojilla on sama asema enon kuin isänkin luona. Muutamat pitävät tätä verensidettä pyhempänä ja läheisempänä ja panttivankeja vastaanottaessaan panevat enemmän huomiota näihin, ikään kuin nämä vahvemmin sitoisivat antajan ja laajemmassa määrässä velvoittaisivat perheen. Perillisinä ja jälkeläisinä ovat kuitenkin itsekullakin omat lapsensa ja testamenttia ei ole ensinkään. Jos lapsia ei ole, on lähin sija perintöoikeudessa veljillä, sedillä tahi enoilla. Kuta enemmän on sukulaisia, kuta suurempi luku avioliiton kautta sukulaistuneita, sitä suloisempi on vanhuus, lapsettomuudella sitä vastoin ei ole mitään nautintoa. Pakollista on omistaa itselleen isän tai sukulaisen sekä vihollisuudet että ystävyyssuhteet eivätkä edelliset pysy sovittamattomina, sillä ihmissurmakin sovitetaan määrätyllä luvulla juhtia ja muuta karjaa ja koko perhe saapi hyvityksen. Tämä on yhteiseksi hyödyksi, koska vihollisuudet ovat vaarallisemmat vapauden ohessa. Vieraanvaraisuutta ja kestiystävyyttä ei mikään kansa harjoita suuremmassa määrässä. Jumalattomana tekona pidetään jonkun ihmisen sulkemista talosta, olipa hän ken tahansa, jokainen ravitsee vierasta varainsa mukaan runsaalla aterialla. Kun varat ovat loppuneet, rupeaa hän, joka vastikään oli isäntänä, oppaaksi toiseen majataloon ja tiekumppaniksi, kutsumatta menevät he läheisimpään taloon. Eikä siitä pidetä lukua, heidät otetaan vastaan yhtä suurella hyväntahtoisuudella. Kestiystävyyden suhteen ei kenkään tee erotusta tutuun ja tuntemattoman välillä. Lähtevälle on tapana antaa, jos hän jotakin on anonut, ja yhtä helposti voidaan häneltä taasen vaatia. He pitävät lahjoista, mutta eivät lue annettuja miksikään eivätkä pidä itseään saatujen kautta mihinkään velvoitettuina. Kestiystävien keskinäinen suhde on herttainen heti unesta herättyään, jota enimmiten pitkälle päivään venyttävät, he kylpevät, useimmin lämpimässä vedessä, koska talvi heillä enimmän aikaa vallitsee. Kylvettyään ryhtyvät he ruokaan, jokaisella on eri istuimensa ja kullakin oma pöytänsä. Sitten lähtevät aseellisina töihinsä ja melkein yhtä usein pitoihin. Ei kenellekään ole häpeäksi juoda yhtä mittaa yöt päivät. Usein sattuu riitoja kuten ainakin juopuneiden kesken ja ne harvoin päättyvät herjaussanoilla, vaan useammin verenvuodatuksella ja haavoilla. Mutta myös vihollisten keskinäisestä sovituksesta ja avioliittojen rakentamisesta sekä päällikköjen valitsemisesta, vieläpä rauhasta ja sodasta neuvottelevat he useimmiten kemuissaan, ikään kuin mieli ei missään tilaisuudessa enemmän taipuisi vilpittömiin ajatuksiin eikä innostuisi enemmän yleviä päätöksiä tekemään. Kansa ilman vilppiä ja viekkautta ilmaisee vielä sydämensä salaisuudet leikkiä laskettaessa, sen vuoksi on kaikkien mieli teeskentelemätön ja avoin. Seuraavana päivänä neuvottelu otetaan uudestaan tarkastettavaksi ja kumpikin tilaisuus tulee nyt lukuun, he neuvottelevat, näet, silloin, kun eivät osaa teeskennellä ja päättävät, kun eivät voi erehtyä. Juomana on heillä ohrasta tai vehnästä valmistettu neste, joka käymällä on saatu jossakin määrin viinin kaltaiseksi, lähinnä virran rantaa asuvat ostavat myöskin viiniä. Ruokalajit ovat yksinkertaisia, istuttamatta kasvavien puitten hedelmät, tuore metsänriista ja juossut maito, ilman huolellista valmistusta, ilman herkkuhöysteitä sammuttavat he nälkänsä. Janon suhteen eivät noudata samanlaista kohtuullisuutta. Jos heidän taipumustaan juoppouteen tyydytettäisiin hankkimalla heille niin paljon kuin haluavat, niin he yhtä helposti kukistuisivat paheittensa johdosta kuin sotavoimain kautta. Näytelmähuveja on heillä vain yksi laji, ja se on joka seurassa samanlainen. Alastamat nuorukaiset, joille se on huvituksena, liikkuvat tanssien uhkaavain miekkain ja keihäiden välissä. Harjoitus on kehittänyt taidon, taitosulouden, kuitenkaan eivät sitä tee voiton tai palkan vuoksi, tämän hurjan uhkaleikin palkintona on katsojaen ihastus. Arpapeliä he harjoittavat ihmeellisesti kyllä, selvinä ikään kuin vakavana toimena, niin hurjistuneena voiton ja häviön vimmassa, että he, kun kaikki on menetetty, panevat viimeiselle, ratkaisevalle heitolle vapautensa ja oman itsensä. Voitettu joutuu vapaaehtoiseen orjuuteen, vaikka olisikin nuorempi ja väkevämpi, antaa hän sitoa ja myydä itsensä. Semmoinen on heidän itsepäisyytensä nurjassa asiassa, itse he nimittävät sitä luotettavaisuudeksi. Tämänlaatuiset orjat he myyvät päästäkseen itsekin voiton häpeällisyydestä. Muita orjiaan he eivät käytä meidän tapamme mukaan talonväen kesken tarkoin määrättyihin toimiin, kullakin on oma asumuksensa ja oma kotinsa. Isäntä vaatii häneltä niin kuin maanvuokraajalta vissin määrän jyviä tai karjaa tai kangasta, ja vain siinä määrässä on orja isäntänsä vallan alainen, muut talouden askareet toimittavat isännän vaimo ja lapset. Harvoin kukaan ruoskii orjaa tai rankaisee häntä kahleilla ja pakkotyöllä, monesti he tappavat orjan, eivät ankaran kulin johdosta, vaan vimmassa, kuten vihollisen, paitsi että se tapahtuu rankaisematta. Orjuudesta vapautetut eivät ole paljon paremmassa asemassa kuin orjat, harvoin heillä on mitään vaikutusta perheessä eikä koskaan valtiossa, lukuun ottamatta kuitenkin niitä valtioita, joilla on kuninkaita. Niissä näette, kohoavat he arvossa sekä vapaasyntyisten että aatelisten yläpuolelle, muiden kansain luona on vapautettujen alhainen tila todistus valtiollisesta vapaudesta. Koron kiskominen ja korkoa korolta ottaminen on heille tuntematonta ja siksi sitä enemmän vältetään kuin jos se olisi kielletty. Viljelysmaat kaikki ottavat yhteisesti haltuunsa asukkaiden lukumäärän perusteella ja jakavat sitten nämä välillään kunkin arvon mukaan, maitten laajuus helpottaa jaotuksen. Vuosittain muuttavat he vainionsa ja maata on runsaasti sillä he eivät työlään kilpaile maan hedelmällisyyden ja laajuuden kanssa siten, että istuttaisivat hedelmätarhoja, aitaisivat niittyjä ja johtaisivat vettä puutarhoihinsa, ainoastaan viljaa vaaditaan maalta. Sen vuoksi eivät jää vuottaan yhtä moneen osaan kuin me talvella, keväällä ja kesällä on merkityksensä ja nimensäkin syksyn nimeä yhtä vähän tunnetaan kuin sen antimia. Hautajaisissa ei käytetä minkäänlaista turhuutta, ainoastaan sitä vaariin otetaan, että kuuluisain kuolleiden miesten ruumiit poltetaan määrätyillä puulajeilla. Polttoroviota eivät varusta korupeitteillä eivätkä hyvänhajuisilla aineilla, kullekin annetaan mukaan roviolle hänen aseensa, vieläpä muutamille sotaratsukin. Haudalle luodaan kumpu korkeiden ja työlästen muistorakennusten kunniaa he ylenkatsovat pitäen sitä rasittavana vainajille. Kaihosta ja kyynelistä he pian luopuvat surusta ja murheesta taasen hitaasti. Naisille on suru sovelias, miehille muisto. Tämän olen yleensä kuullut kaikkien germanein alkuperästä ja tavoista. Nyt aion esittää eri kansainlaitoksia ja menoja, mikäli ne toisistaan eroavat, ja niitä heimoja, jotka Germaniasta ovat kalliaan muuttaneet. Luku Germaniön kansat, niiden alkuperä, asema ja tavat. Erityinen osa. Että Kalleen valta ennen muinoin oli mahtavampi, kertoo meille Etevin kaikista historioitsijoista, tuo ikuistunut Julius, yhdeksän, ja siksipä on luultavaa, että kallialaisiakin on siirtynyt Germaaniaan, sillä kuinka vähän voi joki estää kutakin kansaa niin pian kuin se vahvistui valloittamasta itselleen asuinpaikkoja ja muuttamasta niitä, kun ne vielä olivat kaikille yhteisiä eivätkä valtakuntain mahtisanain erottamia. Siis helvetit asuivat Herkynian metsän kymmenen ja rhein ynnä mainjokien välillä, bojit etäämpänä, molemmat kallialaisia kansoja. Jäljellä on vielä Boiheemumin nimi ja se ilmaisee paikkakunnan muinaishistorian 11, vaikka sen asukkaat sitten ovat muuttuneet. Mutta on tietämätöntä, ovatko araviskit siirtyneet Pannoniaan osien luota, jotka ovat Germanein heimokuntaa, vai osit araviskein luota Germaaniaan, koska heillä vielä nykyään on sama kieli, samat laitokset ja tavat, sillä kun heillä muinoin vallitsi sama köyhyys ja vapaus, oli virran molemmilla rannoilla samat edut ja haitat. Treverit ja nervit ovat ylen halukkaita tavoittelemaan germanilaista sukuperää, 12, ikään kuin he tämän kunniakkaan heimolaisuuden kautta erottautuisivat velttojen kallien kaltaisuudesta. Itser Heinjoen rannalla asuu epäilemättä germanilaisia kansoja, niink. Vannionit, tribokit ja nemetit. Eivät ubitkaan häpeä sukuperäänsä, vaikka ovat itselleen ansainneet roomalaisen siirtokunnan arvon ja mielummin kutsuvat itseään perustajansa nimen mukaan agrippinalaisiksi, 13. sitten kuin he ennen muinoin ovat kulkeneet virran yli ja luotettavan uskollisuutensa tähden saaneet asettua itserheinin rannalle, ollakseen etuvartioina muita vastaan eivätkä itse vartioittavina. 9. Kaiuas Julius Keesar 10. Herkynian metsä Etelä-Saksan metsäiset vuoriseudut Schwarzwaldista Karpatheihin saakka. 11. Boihemum, Bojien kotimaa, nykyinen Böömi. 12. Treverit Moselvirran varrella, vertaa Trier, nervit nykyisen Schelden ja Maasin välillä. 13. Ubien pääkaupunki Ara Ubiorum sai keisari Klaudiuksen puolison Agrippinan kunniaksi nimen kolonia siis, nykyinen Köln. Kaikista näistä heimokunnista urhoollisuudessa etevimmät, batavit, eivät asu suurella osalla Rheinin rantaa, vaan eräällä sen saarella, 14, oltuaan muinoin kattilainen kansa, joka kotimaassa vallitsevan eripuraisuuden tähden siirtyi noille asuinpaikoille siellä joutuakseen Rooman vallan alaiseksi. Heillä on vielä tunnusmerkkinä muinaisesta liittolaisuudestaan arvokas asemansa, sillä ei heitä häpeällisesti rasiteta veroilla eikä verojen kantaja heitä nyljä, verotaakoista ja ylimääräisistä maksuista vapautettuina sekä säästettyinä, ikään kuin hyökkäys- ja puolustusaseet, vain taistelujen tarpeeksi pidetään heitä varalla sotia varten. Samanlaisessa alamaisuuden tilassa on myös Mattiakein heimokunta, 15. Sillä Rooman kansan mahtavuus on levittänyt valtakunnan kunnioitusta Rheinin ja siten entisten rajaimme ulkopuolelle. Siten he elävät asuinsijoiltaan ja alaltaan omalla rannallaan, mutta ovat sydämessään ja mielessään puolellamme, muuten olen batavien kaltaisia paitsi että lisäksi itse maaperänsä ja ilmanalansa vuoksi ovat tulisempia. Germanien kansojen joukkoon en tahdo niitä lukea, jotka kymmenysmaita viljelevät vaikka ovat asettuneet Rheinin ja Tonavan toiselle puolelle, 16. Kaikki kevytmilisimmät ja köyhyytensä vuoksi uskaliaat kallit ovat ottaneet haltuunsa tämän omistukseltaan epävarman maa-alan, sitten kuin rajavalli on asetettu ja suojelusjoukot on siirretty enemmäs. Pidetään tätä seutua valtakunnan sopukkana ja provinsin osana. 14. Batavit saarella reheinin ja Vaalin välillä. 15. Mattiakit nykyisen Viispaadenin tienoilla. 16 ydekumates agri kymmenysmaat Rheinin, Mainin ja Tonavan välissä. Edempänä näistä kattit elävät, 17 heidän maansa alkaa herkynian metsästä eikä käsitä niin laajoja ja suoperäisiä seutuja kuin muut paikkakunnat, joihin Germania ulottuu, sillä kukkuloita kestää yhä ja ne harvenevat vähitellen ja herkynian metsä seuraa kattejaan sekä jättää heidät sitten. Kansalla on vahvempi ruumiinrakennus, jäntevät raajat, uhkaava ulkomuoto ja yleensä suurempi mielenvilkkaus. Germaneiksi heillä on paljon ymmärrystä ja taitavuutta, he osaavat asettaa tarkasti valitut miehet päälliköiksi ja osoittaa niille kuuliaisuutta, osaavat taistella rivistössä, hyväksensä käyttää tilaisuuksia, viivyttää hyökkäyksiään, ymmärtävät oikein järjestää päivänsä ja öisin suojella itseään linnoituksilla, lukevat onnen epävarmojen asiain joukkoon ja urhoollisuuden luotettavaksi ja mikä on varsin harvinaista ja vain roomalaiselle. Sotakurille yksinomaista laskevat enemmän arvoa johtajalle kuin sotajoukolle. Kaikki voima on jalkaväessä, minkä kannettavaksi he antavat paitsi sotapukua myös rautaaseita ja muonavaroja, voisi luulla muiden lähtevän taisteluun, kattien säännölliseen sotaan. Harvoin tehdään äkillinen ryntäys ja suoritetaan tilapäinen taistelu. Oikeastaan on hevosväille omituista nopeasti hankkia voitto ja nopeasti peräytyä, nopeus on lähellä pelkoa ja vitkastelu pikemmin lähestyy järkähtämättömyyttä. 17. Ykattit vertaa nykyinen Hessen. Eräs tapa, mikä on muillakin Germaniön kansoilla käytännössä, vaikka harvoin ja jonkun yksityisen uskaliaisuudesta, on katteilla tullut yleisesti suosituksi, nimittäin että he, niin pian kuin ovat iältään varttuneet, antavat hiusten ja parran kasvaa eivätkä poista tätä urhoollisuudelle pyhitettyä ja omistettua kasvonpeitettä, ennen kuin jonkun vihollisen tapettuaan. Verenvuodatuksen ja aseiden ryöstön jälkeen he paljastavat kasvonsa ja kerskaavat vasta silloin suorittaneensa palkan syntymästään ja olevansa otolliset isänmaalleen ja vanhemmilleen, pelkurit ja epäurheat pitävät rumuutensa. Kaikki urhoollisimmat pitävät sitä paitsi rautarengasta ikään kuin kahletta, tämä on heimon mielestä häpeällistä, kunnes ovat vapauttaneet itsensä tappamalla vihollisen. Tällainen asu on varsin monelle heistä otollinen, jopa elävät vanhuuteen saakka helposti huomattuina ja niin vihollistensa kuin kansalaistensa ihmettelyn esineenä. Näiden tulee alkaa kaikki taistelut, nämä muodostavat aina ensimmäisen rivin, joka on outo katsella, sillä he eivät rauhankaan aikana ulkomuodeltaan muutu lempeämmiksi. Ei kellään ole huonetta eikä peltoa, eikä mistään huolta. Turkoot kenenkä luo tahansa, niin elävät tuhlaten muiden tavaraa ja halveksien omaansa, kunnes voimaton vanhuus tekee heidät kykenemättömiksi niin kestävään urhouteen. Lähinnä katteja asuvat usipit ja tenkterit Reheinin varrella, missä sen uoma jo on varma, jotta se riittää olla rajana. Tenkterit ovat kuuluisat paitsi tavallisesta sotakunniasta myös harjaantuneen ratsuväkensä taitavuudesta eikä ole katteilla jalkaväen maine loistavampi kuin tenktereillä ratsuväen. Niin ovat esiisät säätäneet, jälkeläiset noudattavat esimerkkiä. Tämä on lasten leikkinä, nuorukaisten kilvoituksena, tässä pysyvät vanhukset kiinni. Palvelijaväen, kodin ja perintötavarain ohessa ratsut kulkevat perintönä, näitä ei peri vanhin poika niin kuin muun tavaran, vaan se joka on sotaisin ja urhein. Lähellä tenkterejä tavattiin muinoin brukterit, 18 nyt kerrotaan kamavien ja angrivarien muuttaneen sinne, sitten kuin naapurikansat yksin neuvoin ovat karkoittaneet brukterit ja hävittäneet heidät aivan sukupuuttoon joko vihasta heidän kopeutensa takia tai saalinhimosta tai jostakin jumalain suosiosta meitä kohtaan, sillä he eivät ole meiltä riistäneet edes taistelun näkemistäkään enemmän kuin 60 000 kaatui, eivät roomalaisten sotaaseiden kautta, vaan, mikä oli vielä suuremmoisempaa, silmiemme ihastukseksi. Kumpa vain pysyisi ja kestäisi näillä kansoilla, jos kohta ei rakkaus meihin, niin kuitenkin keskenäinen viha, koska valtakunnan lopullisen kohtalon uhatessa onni niin ei voi suoda meille mitään parempaa kuin riitaisuutta vihollistemme välillä. 18. Brukterit Lippen ja Emsin välillä. Angrivareihin ja Kamaveihin liittyvät takana naapureina Dulkubnit ja Kasuarit, sekä jotkut muut heimot, mitkä eivät ole niin tunnettuja, etupuolella alkavat Friiseen asuinpaikat. 19. Nämä kutsutaan suur- ja vähäfriiseiksi sotavoimainsa suuruuden mukaan. Molemmat nämä heimot Rhein ympäröitsee aina Valtamereen saakka, ja sitä paitsi asuvat he isojen järvien ympärillä, joilla roomalaisetkin laivastot ovat purjehtineet. Itse valtamertakin olemme siihen suuntaan koetelleet, ja huhu on kertonut, että siellä vielä ovat Herkuleen patsaat, olipa sitten niin, että Herkules on käynyt siellä tai että olemme suostuneet hänen kunniakseen kääntämään kaiken sen, mikä jossain on suurta. Drusus Germanikukselta ei puuttunut rohkeutta, mutta valtameri esti tiedustelemasta itsestään ja Herkuleesta. Sittemmin kukaan ei ole koettanutkaan, vaan on pidetty hurskaampana ja Jumalain kunnioitukseen sopivampana uskoa kuin tuntea niiden tekoja. 19. Friisit Pohjanmeren rannikolla Rheinin ja Emsin välillä. Tähän saakka tunnemme Germaania länteenpäin, pohjoista kohti kääntyy maa suureen polveen ja lähinnä kaukien maa ulottuu pitkin kaikkien kertomiini kansain syrjää, 21, kunnes tekee mutkan aina kattein maahan asti, vaikka se alkaa jo Friisein alueesta ja käsittää osan merenrantaa. Näin suurta maa-alaa kaukit eivät ainoastaan pidä hallussaan, vaan kansoittavat sen myös, ollen Germanjön kansoista jaloin, joka ennemmin tahtoo oikeudella suuruuttansa tukea. Ilman vallanhimoa ja hillittömyyttä, hiljaisuudessa ja itsekseen eläen he eivät nosta mitään sotia eivätkä ryöstäen tai rosvoten tee hävitysretkiä. Etevin todistus heidän urhoudestaan ja voimastaan on se, etteivät vääryydellä ole saavuttaneet korkeaa asemaansa, kaikilla on kuitenkin aseet saatavissa ja jos asia niin vaatii, sannen paljon miehiä ja hevosia, myös rauhan aikana on heillä sama maine. 21 y kaukit nykyisten Emsin ja Elben välillä. Kaukien ja katteen sivulla ovat keruskit kauvan häiritsemättä nauttineet liian runsasta ja lamauttavaa rauhaa 22, mutta tämä on ollut enemmän mieluista kuin turvallista, sillä vallanhimoisten ja väkevien keskellä on rauhapetollinen, missä väkivalta vallitsee, siellä ovat kohtuus ja rehellisyys voittajan kunnianimityksiä. Siten mainittiin keruskeja ennen muinoin urheina ja rehellisinä, mutta nyt pelkureina ja typerinä voittajille katteille on menestys luettu viisaudeksi. Myös keruskein naapurikansaan foseihin koski heidän häviönsä, ja nämä tulivat yhtä suuressa määrässä osallisiksi heidän vastoinkäymisistään, vaikka onnen päivinä olivat olleet heikommat. 22 keruskit Elben keskiosan ja Veserin välillä. Samalla German iön kulmalla lähinnä valtamerta asuvat kimbrit, joiden valtio nykyään on vähäpätöinen, mutta maineeltaan suuri. Heidän muinaisesta kuuluisuudestaan on säilynyt laajalti jälkiä, molemmin puolin virtaa laveat leirit, joiden piiristä vielä nytkin saattaa arvostella kansan työvoimia ja niin suuren muuttoretken todennäköisyyttä. Meidän kaupunkimme 640. vuosi oli kulumassa, kun Keikilius Metelluksen ja Papirius Karbon konsuliaikana ensi kerta kuultiin Kimbrein aseista. 23. Ja jos siitä ajasta luetaan keisarit rajanuksen toiseen konsulivuoteen, 24, niin saadaan täydelleen 210 vuotta, niin kauan on Germaniaa koetettu voittaa. Näin pitkän aikakauden kuluessa on monta tappiota sattunut molemmin puolin. Eivät samniitit, eivät karthakolaiset, eivät hispaniat tai kalliat tai parthitkaan ole meitä useammin varoittaneet, onhan Germanien vapaus arsakeen mielivaltaa väkevämpi. 25. Sillä mitä muuta kuin krassuksen surman on Itämaa meille tuottanut, minkä kuitenkin, menetettyään itse puolestaan pakoruksen, on täytynyt lannistua erään Ventidiuksen vallan alle. Sitä vastoin ovat Germanit lyötyään tai vangiksi otettuaan Karbon ja Kassiuksen sekä Aurelius Kauruksen ja Servilius Keepion ynnä Gneneus, Malliuksen, samalla hävittäneet Rooman kansalta viisi konsulaarista sotajoukkoa ja vieneet itse keesarilta 26 varuksen ynnä kolme legionaa hänen kanssaan, eikä Marius Italiassa, jumaloittunut keesar Galliassa. Drusus ja Nero sekä Germanikus omassa maassaan heitä rankaisematta hätyyttänyt. 27 kohta sen jälkeen kääntyivät Kaius Keesarin ankarat uhkaukset pilanteoksi. Siitä vallitsi rauha, kunnes meidän eripuraisuudestamme syttyneen kansalaiskapinan aikana valloittivat legionain talvimajat ja tavoittivat valtaa myös Kallian maissa, sieltä he kuitenkin työnnettiin pois ja viime aikoina on heistä enemmän vietetty juhlakulkueita kuin heidät itse asiassa on voitettu. 23 vuonna 113 ennen Kristusta. 24. Vuonna 98 jälkeen Kristuksen. 25. Arsakes Parthian kuningas. 26. Keisari Augustus. 27. Drusus Germanicus keisari Augustuksen poikapuoli, Nero edellisen veli, sittemmin keisari Tiberius, Germanicus Drusuksen poika, Kaius keisar edellisen poika, keisari Kalikula nyt on puhuttava suebeista, joita ei ole vain yksi kansakunta, niin kuin kattit tai tenkterit, heillä on, näette, hallussaan suurempi osa Germaaniasta, ja he ovat vielä nytkin jaettuina erikoisiin heimoihin eri nimityksillä, vaikka heitä yhteisesti kutsutaan suebeiksi. 28 kansalla on omituisena tunnusmerkkinä, että sukevat tukkansa taapäin ja kietovat sen nutturaan. Tämän kautta eroavat suebit muista germaneista ja tämän kautta myös vapaasukuiset suebit orjistaan. Muissakin kansoissa käytetään tätä tapaa joko sukulaisuudesta suebein kanssa tai, niin kuin usein tapahtuu, jäljittelemishalusta, mutta harvoin ja vain nuoruudessa suebit aina vanhuuteensa saakka käärivät tuuhean tukkansa ylöspäin ja solmivat sen usein juuri päälaille. Ylimyksillä on hiusten asento vielä somempi. Vain tämä huoli heillä on ulkomuodostaan, mutta sekin on viatonta laatua, sillä he eivät korista itseään osoittaakseen tai saadakseen rakkautta, vaan näyttääkseen isommilta ja pelottavammilta vihollistensa silmissä he koristavat itseään Somemmin sotaan lähtiessä. 28. Suebit, Svebit, itäiset germanit Elben, Veitselin ja Tonavan välillä vertaa Schwaben. Semnoneja mainitaan vanhimmiksi ja jaloimmiksi suebeista, 29 varmaksi vahvistaa heidän ikäänsä eräs uskonnollinen tapa. Määräpäivänä kerääntyy kaikista samansukuisista kansoista lähetystöjä erääsen metsään, mikä on pyhä esi-isäin ennustusmenojen ja ikivanhan kunnioituksen johdosta, ja nämä viettävät barbarisen jumalanpalveluksensa kauheita salamenoja uhraamalla ihmisen kansan puolesta. Myös toinen pyhyys on lehdolla, ei kukaan astu siihen muuten kuin siteellä sidottuna osoittaakseen omaa alamaisuuttaan ja Jumalan kaikkivaltaisuutta. Jos joku on sattunut lankeamaan, ei hänen ole lupa nousta muiden avulla eikä kohota ylös omin voimin, hän kierii pitkin maata sieltä pois ja koko tämä taikausko tarkoittaa sitä, että kansan muka on täältä alkunsa saanut, että täällä on kaikkien hallitsija, Jumala, ja että kaikki muu on hänelle alamaista ja kuuliaista. Lisää vaikutusta tarjoaa Semnonien onnellinen asema, he asuvat sadassa kyläkunnassa, ja heidän suuri väkilukunsa aiheuttaa, jotta pitävät itseään suebein pääheimona. 29 Semnonit Elben keskiosan ja Oderin välillä sitä vastoin saattaa vähälukuisuus langobardit kuuluisiksi. 30. Vaikka varsin monet mahtavat heimot heitä ympäröivät, he eivät kuitenkaan etsi turvallisuutta kuuliaisuuden kautta, vaan tappeluja ja vaaroja koettamalla. Siitä edempänä virrat ja metsät suojelevat reudikneja, avioneja, aukleja, varineja, eudoseja, suardoneja ja nuitoneja. Mutta näillä ei ole erikseen mitään erinomaista, paitsi että yhteisesti palvelevat Nerthusta eli maaemoa ja luulevat hänen ottavan osaa ihmisten asioihin sekä käyvän kansoja katsomassa. 31 onpa eräässä Valtameren saaressa pyhä metsikkö ja siinä pyhitetyt vaunut, vaatteella peitetyt, niiden koskettaminen on ainoastaan papille sallittu. Tämä tuntee jumalattaren läsnäolon itse pyhäkössä ja seuraa häntä syvällä kunnioituksella, kun hän vaunuissaan kulkee lehmien vetämänä. Silloin ovat päivät iloiset ja kaikki paikat koristetut, joita hän kunnioittaa tulollaan ja käynnillään. He eivät käy sotia eivätkä tartu aseisiin, kaikki miekat ovat suljetut salpojen taa, rauha ja lepo on silloin vain tunnettu ja silloin rakastettu kunnes sama pappi vie takaisin pyhäkköön kuolevaisten seuraan kyllästyneen jumalattaren. Heti sen jälkeen pestään tuntemattomassa järvessä vaunut peitteineen ja, jos tahdot sen uskoa, itse jumalatarkin. Tämän orjat toimittavat, jotka sama järvi paikalla nielee. Tästä tulee tuo salainen kauhu ja hurskas tietämättömyys siitä, mitä se lienee, jota vain kuolemaan määrätyt saavat nähdä. 30 langobardit Semnonien pohjoispuolella Elben varrella. 31 nerthus vertaa muinaisruotsin Njördhar. Ja tämä osa Suebeja ulottuu german etäisempiin osiin. Lähempänä meitä, seurataksem nyt tonavaa samalla tavoin kuin vähää ennen Rheinia, on Hermundurien valtio, 32, mikä on ollut roomalaisille uskollinen, ja sen tähden niillä yksin germaneista on oikeus käydä kauppaa niin hyvin virran rannalla kuin myös sisämaassa ja Reetiön maakunnan mahtavimmassa uutiskaupungissa. 33, kaikkialla he kulkevat ilman vartioita rajan yli, ja kun me muille kansoille näytämme vain aseitamme ja leiriämme, olemme näille avanneet kotimme ja kartanomme heidän haluamattaankin. Hermundurien maasta alkaa Elbe, muinoin kuuluisa ja tunnettu joki, nyt siitä kuulee vain mainittavan. 32 Hermundurit Elben ja Mainin välillä. 33 Augusta Vindelikorum Augsburg. Hermundurien vieressä asustavat varistit ja niistä edempänä markomanit ja kvadit. 34 markomanien sotakunnia ja voimat ovat erinomaisia, ja asuinpaikkansakin ovat urheudellaan anastaneet sieltä muinoin karkoitettuaan pojit. Eivät varistit eivätkä kvadit ole suvustaan huonontuneet. Ja tämä on ikään kuin German iön etupuoli, mikäli se on tonavan rajoittama. Markomaneilla ja kvadeilla on aina meidän aikaamme asti ollut kuninkaita omasta kansasta Maroboduksen ja Turruksen jaloa sukua, nyt kärsivät jo muukalaisiakin, mutta kuninkailla on voimansa ja valtansa roomalaisten vaikutuksesta. Harvoin autamme heitä aseillamme, useammin rahalla, mutta sittenkin ovat he mahtavia. 34 Markomanit nykyisessä Böömissä, Kvadit Mährissä ja Unkarissa. Etäämpänä Marsinnit, Kotinit, Osit ja Burit rajoittuvat Markomanien ja Kvadien takamaihin. Näistä Marsinnit ja Burit kielellään ja elämäntavoillaan osoittautuvat suebeiksi, etteivät Kotinit eivätkä Osit ole germaaneja todistaa edellisten kallilainen ja jälkimmäisten pannonilainen kieli sekä sekin seikka että ovat veronalaisia. Osan veroista määräävät heille sarmatit, osan kvadit, muukalaisia, kun ovat. Kotinit kaivavat rautaakin sitä suuremmaksi häpeäksi heille itselleen. Ja kaikki nämä kansat ovat harvoin asettuneet tasangoille, vaan yleensä metsämaihin ja vuorten kukkuloille. Sillä Suebein maan erottaa ja jakaa yhtenäinen vuorenharjanne, jonka toisella puolella asuu varsin monta kansaa, näistä useampiin valtioihin jakaantunut lukien kansa ulottuu laveimmalle alalle. 35 on kylläksi, että näistä mainitsen mahtavimmat, harit, helveonit, manimit, helisit ja nahanarvalit. Nahanarvaleilla on nähtävänä ikivanhalle Jumalan palvelukselle pyhitetty lehto. Sen hoitajana on pappi naisen puvussa, mutta jumalia kutsutaan roomalaisen selityksen mukaan kastoriksi ja porruksiksi. Sellainen on jumalain olento, niiden nimi on alkit ei nähdä mitään kuvia eikä mitään jälkeä vieraasta Jumalan palveluksesta, kuitenkin palvellaan heitä veljeksinä sekä nuorukaisina. Muuten ovat harit, paitsi että sotavoimiltaan ovat vastikään lueteltuja kansoja etevämmät, tuimannäköiset ja synnynnäistä julmuuttaan he lisäävät taiteen avulla ja aikaa varteen ottamalla, heidän kilpensä ovat mustat, heidän ruumiinsa maalatut, taisteluihinsa he valitsevat pimeät yöt ja herättävät kauhua jo aavemaisen sotajoukkonsa hirvittävän ja synkän ilmestymisen kautta. Koska ei mikään vihollinen voi kestää tuota outoa ja ikään kuin tuonentapaista näköä, sillä kaikissa taisteluissa voitetaan silmät ensiksi. Lukien toisella puolella ovat kotonit, joita kuninkaat hallitsevat jo vähän kireämmällä tavalla kuin muita germanilaiskansoja, kuitenkaan polkematta vapautta. Sitten aivan valtameren ääressä sijaitsevat rukit ja lemovit, 37, ja kaikilla näillä kansoilla on tuntomerkkinä pyöreät kilvet, lyhyet miekat sekä kuuliaisuus kuninkaita kohtaan. 35 lukit Oderin ja Veitselin välillä. 37 rukit pommerissa, vertaa ruugen. Sitten seuraavat itse valtameren keskellä sujonien valtiot, 38, mitkä ovat mahtavat paitsi mies ja asevoimaltaan myös laivastoiltaan. Laivojensa muoto eroaa siinä, että kumpainenkin pää tarjoaa maalenousuun aina soveliaan keulan. Niitä ei kuljeteta purjeilla eikä niillä ole riviin asetettuja airoja sivuilla, soutovehkeet ovat irralliset, kuten muutamilla joilla ja siirrettävät paikasta toiseen sen mukaan kuin asia vaatii Myös rikkaus on heillä arvossa ja sen vuoksi yksi on hallitsijana nykyään jo ilman rajoituksia ja kieltämättömällä oikeudella tulla totelluksi Eivätkä aseet ole niin kuin muilla germaneilla jokaisen saatavissa, vaan salpojen takana vartian, vieläpä orjan hallussa, koska valtameri estää vihollisten äkilliset hyökkäykset ja sitä paitsi aseelliset joukot joutilaina ollessaan helposti harjoittavat vallattomuutta. Kuninkaalle tosiaan ei olisi eduksi asettaa aseiden vartijaksi ketään aatelista tai vapaasukuista tai edes vapautettua orjaakaan. Sujoneihin liittyvät naapureina sitonien heimot. 39 muuten yhdenkaltaisia eroavat vain siinä suhteessa, että heillä on nainen hallitsijana, siihen määrään ovat he alentuneet orjuudessa, saatikka sitten vapaudessa. 38 sujonit, svionit, vertaa sviir. 39 sitonit ehkä suomensukuisia heimoja Pohjanlahden rannoilla. Tuolla puolen sitoneja on toinen jäätynyt ja melkein liikkumaton meri, jonka siten todistetaan ympäröivän ja rajoittavan maanpiiriä, että jo laskevan auringon viimeinen valo kestää aina päivän koittoon saakka niin kirkkaana, että se himmentää tähdet, että vielä auringon noustessa kuuluu huminaa ja näkyy Jumalan hevosten haamut sekä säteilevä pää on kansanluulon lisäys. Ainoastaan tähän asti ulottuu tietomme mukaan luomakunta. Siis valelee jo suebiläismeri 40 oikealla rannallaan aestein maita, 41 näillä on suobein tavat ja vaatteus, mutta kieli vivahtaa enemmän britannilaiseen. He palvelevat Jumalain emoa. Taikauskonsa tunnusmerkkinä kantavat he metsäkarjujen kuvia, sellaista kuvaa käytetään aseiden sekä yleensä kaiken suojan asemesta ja saattaa jumalattaren palvelijan turvalliseksi vihollistenkin keskellä. Harvoin käyttävät he rautaaseita, useimmiten vain nuijia. Jyviä ja muita hedelmiä he viljelevät ahkerammin kuin velttojen germanein on tapana. Mutta mertakin he tutkivat ja yksin kaikista kokoavat matalikoista ja rannaltakin merikultaa, jota itse kutsuvat Kleesun nimellä. Mutta, olen barbareja, eivät osanneet tutkia tai saada tietää minkälainen sen luonto on tai mikä voima sen synnyttää, vieläpä makasi se kauan muun meren romun seassa, kunnes ylellisyytemme antoi sille arvon. Itse eivät sitä ensinkään käytä, raakana se kootaan, muodostelemattomana se tuodaan meille, ja maksun siitä he ihmetellen ottavat vastaan. Että se on puun nestettä voinee kuitenkin siitä päättää, että sen läpi usein näkyy muutamia matelevia eläviä ja siivekkäitäkin, jotka kostean takertuneina sitten aineen kovetessa siihen sulkeutuvat siis lienee siellä luulakseni ylen hedelmällisiä metsiä ja lehtoja, ja samoin kuin itämaiden äärissä suitsutusta ja palsamia vuotaa, niin lännenkin saarilla ja manterilla auringon polttavain säteiden vaikutuksesta puista puristuu ja liukenee neste, mikä lähimpään mereen valuu sekä myrskyjen voimasta ajautuu vasta isille rannoille. Jos tulen avulla koettelet merikulan luontoa, niin syttyy se pihkapuun tavoin sekä levittää öljymäisen ja hyvänhajuisen liekin, sitten se sitkistyy piin tai hartsin kaltaiseksi. 40. Itämeri 41. Näistä saivat suomensukuiset virolaiset nimensä. Tässä on Suebien maan loppu. Olen kahden vaiheella, luenko peukinien, vened ien ja fennien, suomalaisten, heimokunnat kermaneihin vai sarmateihinko, 42, vaikka peukinit, joita muutamat myös kutsuvat pastarneiksi, kielensä, elämänlaatunsa, asuntotapansa ja rakennustensa puolesta ovat kermanein kaltaisia. Kaikille on siivottomuus ja velttous ominaista, ylhäisten seka-avioiden kautta saavat he jossakin määrin saman inhottavan ulkomuodon kuin sarmateilla on. Vened IT ovat näiden tavoista paljon omaksuneet, sillä he samoilevat rosvoretkillään kaikkia metsiä ja vuoria, jotka ylenevät Peukinien ja Fennien välillä. Nämä luetaan kuitenkin pikemmin Germanien joukkoon, koska he rakentavat kiinteitä asumuksia ja käyttävät kilpiä sekä kernaasti kulkevat jalkaisin vikkelään, mikä kaikki on peräti toisin kuin vaunuissa ja hevosen selässä elävillä sarmateilla. Suomalaisten raakuus on erinomaisen suuri ja heidän köyhyytensä inhottava, ei aseita, ei hevosia eikä asuntoja ole heillä, heidän ravintonaan on metsänriista, heidän pukunaan taljat sekä vuoteenaan maa, heidän ainoa toivonsa on nuolissa, joita raudan puutteessa varustavat luukärjillä. Ja sama metsästys elättää yhdellä lailla miehet ja vaimot, sillä nämä seuraavat kaikkialla mukana ja vaativat saaliista osansa. Eikä ole lapsillakaan muuta suojaa petoja ja sateita vastaan kuin että heitä peitetään jonkinmoiseen vitsakotaan. Tänne palaavat nuorukaiset. Tämä on vanhusten turvapaikka. Mutta tätä elämää pitävät he onnellisempana kuin hikoilla pelloilla, vaivaantua talonpuuhissa ja toivon tai pelon vaiheella ajatella omaa ja muiden omaisuutta huolettomina ihmisten suhteen, huolettomina Jumalain suhteen he ovat saavuttaneet vaikeimman asian, nimittäin ettei heillä ole edes toivomisen tarvetta. 42. Peukinit Tonavan suulla, Vened IT Vendit Veitselin itäpuolella, Sarmatit Etelä-Venäjällä. Muu on jo tarunomaista, niin kuin, että heluseilla ja etioneilla on ihmisten päät ja kasvot, mutta petojen ruumiit ja raajat, tämän minä jätän sikseen, koska se on vahvistusta vailla.